Jaa, morjesta vaan, se on Slinkon takaisin Minecraftin parissa. Viime kerralla me päädyttiin tänne näin jonnekin keskelle, ei mitään, ja tosiaan nyt mulla ei ole mitään hajua, missä me ollaan. Mä heitin kysely silloin viime videossa, että minne suuntaan meidän pitäisi lähteä, ja totta kai kaikki vastasi siihen, mikä oli se, mitä mä arvasin, että kaikki tulee vastaamaan, eli älä multa kysy. Et mun pitäisi itse tietää kuulemaan, mihin mä oon menossa, tai jotain tähän suuntaan. Mut siellä oli yksi vastaus oli, että mennään itään, se on ainut mikä mulla on niinku se on ainut niinku vihje, mitä mä voin ottaa. Mulla ei oo niinku itelläni yhtään mitään hajua, mihin mä menen, joten me lähdetään itään. Tuolla on pohjoinen, tuolla on itä. Nonni, me lähdetään sinne suuntaan ja toivotaan, että päästään johonkin suuntaan. Aurinko tällä hetkellä keskipäivällä. Eli meillä ei ole silleen mitään hätää vielä. Kohta voi olla hätä, kun sitten tulee yö ja sellaista. Mutta joo. Mulla on sitten muutama idea, miten me mahdollisesti voidaan päästä takaisin, jos me nyt ei tällä tyylillä päästä takaisin. Oho. Syödäs. Oi, mulla kävi hyvä tuuri. Ei tullut nälkää. Mennään täältä näin. Ja lähdetään sinne itä. Oliks tää nyt itä? Itä. Joo. East. Kyllä, kyllä. Okei. Okay. Toivotaan, että tää on hyvä suunta. Jos se ei oo, niin sit on voi voi. Mut joo, ei voi mitään. Ja joo, siellä oli tullut kans myös kommentteja. Itseasiassa hyviä vinkkejä, esimerkiksi sellainen, että pitäis miakkaan ottaa lootin 3, jolloin mä saisin nopeammin niitä enderpearlejä saisin tehtyä. Ja se on itseasiassa hyvä pointti. Mä en koskaan itse ajatellut sitä. Tää ei näytä kyllä yhtään tutulta paikalta. Mennään tonne vuoren päälle ja katsotaan sieltä vähän. Mennään, joo. Mä luulen, että tää itä ei ollut sittenkään hyvä vaihtoehto. En tiedä vielä. Mut niin, lootin 3, tai joku looting yleisesti, jos mä saisin tuohon noin miakkaan, sen jälkeen mä saisin paljon helpommin niitä enderpearlei napsittua itselleni. Otetaan tuossa noin hetkinen tällaisen chompi. Wow. Kuuluu tosi kovana. Jännä. Okei, mistäs mä pääsen? Hups, no täällä on tällainen luola, siellä se varmaan. Mut me ei nyt mennä sinne luolaan, koska me yritetään etsiä meille sitä meidän omaa pientä kotiamme, minkä me hukattiin. Voi voi, minkä takia me lähdettiinkään seikkailemaan? Me ei oltais voitu lähteä siinä vaan niinku suoraan takas kotiin, mut ei. Piti lähteä seikkailemaan ja sehän oli niinku joo. Nyt mulla alkaa olla oikeesti ihan hukassa, että missä mä oon. Onkohan mulla mitään? Me voitais tehdä meillä on obsidiani, niin mä miettisin, ja flint and steel, me voitais tehdä nether-portaali ja katsoa, jos netherissä sisällä, koska se on kuitenkin lähempänä, niin voitais yrittää sellainen tehdä, koska mulla ei tosiaan, tää itä nyt ei oikein tuota tulosta ainakaan, niinku mulla ei mitään muistikuvaa mistään tollasista lumihuippuvuorista, ja tää on aika hieno paikka sille muuten, mut voitais tehdä sellainen pieni pieni suoja itsellemme ja sitten tehdä itsellemme toi Nether-portaali. Eli me tarvitaan muutamat laavat jostain, niitä pitää lähteä hakemaan, mutta muuten meillä on kaikki ok. Voitaisiin mennä tuonne vuoren päältyyliin ja sieltä me pystytään katsomaan paremmin, kuinka paljon mulla on muuten näissä. Mulla on näissä ihan loppu nää. Mä käytän Niin, mennään vuoren päälle, niin sieltä pystytään katsomaan, että jos jossain yöllä näkyy valon kajuolta, niin se tarkoittaa, että siellä olisi sitten laavaa. Ja jos ei ole laavaa missään, niin sitten sen jälkeen me mennään maan alle ja silleen. Se on siis ainut tapa, mitä mä nyt keksin helposti, että löydetään pois. Koska nyt mulla on tosiaan ei mitään haju, mihin suuntaan mä lähden, joten mun on turha lähteä edes yrittää. Koska sitten jos mä lähden johonkin suuntaan ja se on väärä suunta ja sen jälkeen mä oon taas eksyksis vuoden ja tälleen. Niin kokeillaan tälleen, niin päästään joskus ehkä etenemään nyt meidän hommissa, kun meillä oli kaikki mahdollisia hyviä ideoita, mut ne nyt sit jäi, kun tuli tällainen ihme eksyminen. En mä yleensä eksy, mun mielestä mä oon aika hyvä silleen, mulla on hyvä suuntavaisto ja tälleen, mut nyt mulla jotenkin, mä tiedän, se on ehkä heikentynyt, alan ole jo niin vanha, että suuntavaisto heikkenee ja silleen, en tiedä. Jotain tällaista, jotain tekosyitä, kun hän keksii, niin se on aina hyvä tapa. Joo. Tuolla on joku ihme pimeä tollanen. Mut, niin hetkinen, miksi mä oon kiipeämässä tänne ylös? Mä unohdin jo. Ai niin joo. Päästään näkee täältä, jos näkyy jossain jotain lavaa. Me voitais tehdä tänne sitten jonkun tyyppinen. Katsotaas.
joku tyyppinen suoja, se oli se, mitä mä sanoin. Ei täältä nyt niinku silleen nää. Hei, kato! Kuka näki? Tuolla on mun pelastus. Ei se on mun pelastus, mutta se on jotain, minne mä haluan mennä. Ja sit sen jälkeen katsellaan siellä. Siellä on mun suoja. Yes, mahtavaa. Okei. Toi olikin hauska. Eli se itä oli itse asiassa aika hyvä suunta. Kiitos siitä, mahtavaa. Aivan mahtavaa. Päästään vihdoin löydetään sellainen juttu, mitä mä jossain vaiheessa etsin, tai silleen niinku, että joo, olisi kiva löytää. Eli siellä oli kylä, jos joku ei nähnyt. Mennään sinne, niin hetkinen, tässä olisi muuten tällainen syvä, siellä on noita, apua. Emme sinne kiusaamaan sitä, tai voisimme hiukan, hei, ottakas hetki. Missä sä oot? Nyä. Okei, no niin mennään pois. Okei, ennen kuin alkaa tulee pimeä, ja toivottavasti kyläläiset ei ole kuollut ja tällaista kaikkea. Me voitais mennä suojelemaan niitä kyläläisiä. Hyvä, niillä on lamppuja tälle. Apua, täällä onkin archeri. Apua. Kuole, pois. Hop, miksei se osu? Osu. Ai. Apua. Kuole. Noin, hyvä. Noniin. Nyt mennään tänne kylään. Toivotaan, että täällä on äijät. Ei! Noi chompit on sellaisia, että ne alkaa jahtaa kyläläisiä, joten niitä pitäisi niinku... Niin pitää yrittää estää, ettei ne tapaa kyläläisiä. Hyvä, täällä on kyläläiset kaikki suojassa. Hyvä. Näyttää hyvältä. Aivan mahtavaa. Me voitaisiin itse asiassa nyt jäädä täksyäksi tänne näin kattele vähän. Itse asiassa jos niitä Endermanen näkyisi kanssa, niin se voisi olla niinku hyvä idea niinku niitä kattella. Mutta täällä ei missään nyt näy sitä laavaa, millä mä saisin tehtyä itselleni ton... Ei näy, eihän. Tuolla näkyy valo. Yes. Mahtavaa. Tuollakin näkyy itseasiassa valo. Yes, okei. Eli meillä on tää laavaa. Mä voisin nyt yrittää suojella näitä kyläläisiä. Säilittekö te hengissä, jos mä lähden pois? Apua. Älkää nyt... Näillä on tällaisia vaihtoja, mitä voi tehdä. Yhdellä emeraldilla saisi 12 nuolta. Ja kaikkea tällaista jännää, mitä voisi tehdä, jos olisi... Mut nää on yleensä tosi huonoja vaihtoja, että näissä ei mitään järkeä tehdä. Joten ei nyt ainakaan nyt tehdä niitä. Mennään me tonne noin hakemaan sitä laavaa, jonka jälkeen täältä saa porkkanaa muuten. Yes, täältä saa muuten kaikkea mahdollista näitä vihanneksia ja muita, paitsi mulla on inventorit ihan täynnä. Nyt pitää oikeesti ajatella ja katsoa, ettei kukaan tuu mun selkään. Toi chompi oli lähes jo pois. Silleen, en mä ollu ees tulos kiusaamassa vaan. Au, sattuu. Ei saa kiusata. Sä oot ilkeä. Noin, hyvä. Niin, otetaan porkkanoita. Ja sitten täällä oli näitä muita. Nää on jotain sellaisia uusia, mitä mä en ole kertaakaan nähnyt vielä. Ja joku. Oisko tyyli punajuuri, jos mä oikein muistan, että se on suomeksi. Voi olla. Mut niin, jossain päin mä näin sitä laavaa. Olis täällä mitään muuta, mitä mä tarviin? Peruna itse asiassa varmasti täällä jossain on kanssa. Tässä, yes. Tiettekö, me saadaan tehty nyt tästä näin. Hei, älkää mihinkö oikeesti kiusaamaan niitä kyläläisiä. Oho, oliks siinäkin? Koska nää oikeesti on ihan hullu. Nää yrittää kiusata ne kyläläisiä. Elkää menkö, elää mene kolkuttelemaan kyläläisiä. Haluu apua alkaa sataakin. Onks vielä? Siellä. Tuu tänne. Sateessa aina kiva. Kiva tapella. Okei, niin, saanko mä niitä perunoin? En tainnut saada, kun mulla ei tilaa. Miks mulla ei tilaa? Mitä mä heitän pois? Apua, joku juoksee jossain. Tää on liian vaikeet. Mun pitäisi sitä laavaakin nimittäin seuraavaksi ottaa, joten mulla ei niinku oikeesti oo paljon. Ja pitää muistaa syödä. Noin, okei, niin peruna. Oho, mä sain sen. Mikäköhän mä heitin pois, en mä muista enää. Joo, huono muisti. Okei, mut nyt mulla on perunaa, mulla on porkkanaa, mulla on punajuurta, kaikkea. Eli me saadaan niitä. Nyt mennään etsimään sitä laavaa. Ja tehdään itsellemme itse asiassa niin jo noit. Mut niin, tehdään itsellemme se... Nether-portaali. Eli täällä oli mun mielestä laavaa. Onks mulla vettä? On mulla. Mulla on vesiämpärikin, se riittää. Yksi vesiämpäri. Kuinka mulla on? 34 nuolta. Oho. Kuolet pois. Ja... Apua selkään tulee joku... Hop! Ammu sitä! Hähä! Menkää tappeleen. Menkää keskenään tappeleen. Hehe. Noin. Oliko kiva tapella, häh? Nyt te kuolitte molemmat. Okei, mutta täällä näkyy jossain sitä valoa. Itse asiassa mun olisi kannattanut lähteä vasta myöhemmin. Nyt toi hämähäkki nimittäin seuraamaan ja nyt mua pelottaa ja mä en uskalla kääntyä katsomaan. Ja täällä on jo sairaasti näitä kaikkia mahdollisia.
Tää oli... Miksi ei mulla muuten kuulu sateääni? Mä oon varmaan laittanut ne pois, koska se on tosi järsyttävää. Oliks täällä valoa? Oliks täällä laavaa? Oliks se syy, mitä varten täällä oli? Apua! Okei. Okay. Oho. Täällä on aika iso tunneli. Okei, okay, täällä on hiukan valaavaa. Siellä toisessa paikassa on varmaan enemmän. Mennään sinne. Mutta oli nyt huono idea itse asiassa mennä yöllisille seikkailuille. Ja vitsit, okei, tehdään niin, että me mennään nyt tota näin. Vitsi, kun täällä alkoi satamaankin, niin ei oo niitä endermaneja, mikä oli niinku se pääsyy, mitä varten mä oon täällä. Opo, mulla on pikku zombi mun takana. Apua. Mulla, nyt mulla jahtaa aika moni varmaan. Kuuluu vaan kauheat askeleet. Voi ei. En uskalla kääntyä. Ei, täällä tulee koko ajan lisää. Joo, mä kuulen sut! Apua. Okei, okay, tää on turva. Okei, okay, huh. Paitsi et itseasiassa hämähäkit pystyy kyllä kiipäämään tänne. Huh, vitsit. Oi, se löi mua. Ai, se pääsi oikeesti. Ai niinku tässä ei oo mitään totta. Tuu tänne. Tapella. No ei sitten, mä ammusin sit. En mä viitti ampua sitä turhaan. Okei, okay, nyt mä vaan toivoisin, että tulisi päivä, mutta mä en tiedä tuleeks muuten päivä, jos... Mikä se nappi oli? Onks noin joku nappi tuolla? On. Okei. Okay. Mut joo. Tuolla jossain näkyy valonkaan joo, tuolla. Kyllä. Jos mä mennään tuonne toiselle tänne. Täältä näkee. Joo, tuolla päin. Okei. Okay. Huhhuh. Noniin, tuolta sais expaa, koska mä oon tappanut jonkun sinne. Okei, okay, kyläläiset kuulostaa vielä ihan fine. Ja nää jombit. Elkää menkö kolkuttelen, noitti oviin. Joku ovi sulkeutus. Joku aukes. Hetkone. Mun piti suojella teitä, sori, anteeks. Ei, eikö siellä joku, ei. Kuulosti, että joku rikkoi jonkun oven. Ehkä ei. Joo, olkaa te siellä, olkaa ihan rauhas vaan. Ei! Kattokaa siinä. Toi on tota, elkää tulko sieltä pois. Toi on jobi kyläläinen. Toi on todennäköisesti mun mielestä kyläläinen. Eli se johtui siitä, koska noi kävi tota, noin, syömässä aivot, niin nyt sit tuli tollanen. Ei itseasiassa, mitä niitä on kaksi? Mitä äsken niitä oli yksi? Mun pitää suojella näitä kyläläisiä, eikä antaa niitä kuolla tolleen. Vieläks niitä tulee? Näitä zombeja on vaan joka paikassa. Mitä mä voin tehdä tälleen? En mä niinku, mun loppuu ruokakin. Mun pitää, kuole. No hyvä. Mä tuun tota noin teidän kanssa jonnekin. Hei, ja miksi sulla on ovi kädessä? Et kai sä oon mennyt nyt rikkomaan jonkun paran oveen. Sä oot tosi ilkeä. Ei saa rikkoa toisten ovia. Voi vitsit. Oi voi. Ei. Tää on katastrofi. Eikö se ois ollut täältä se ovi? Mä luulen, että moi, mä tuun tänne nytte. Huhhuh. Meitsi pistää tässä nyt grillin tulille. Ei varmaan haittaa, ei haittaa. Miksi sä kaikki tuijotatte mua? Tää on tosi häiritsevää, kun oli tuijottamassa. No, antaa olla. Älä mene ulos, siellä ei oo hyvä olla. Älä turhaa edes yritä. Ei sillä, että mä uhkailisin sua. Kyllä sä saat mennä ulos. Näin ymmärtää kaiken väärin. Oho. Musta tuntuu, että mun kannattaisi nyt niinku vaan lopettaa tää homma ja... Tota noin, jatkaa. Tuolla alkaa aamu tulemaan. Me voitais tehdä niin, että me lopetetaan nyt tähän näin. Me aletaan olla ihan tarpeeksi. Tota noin, varmaan nyt tehty näitä juttuja. Me voidaan perunoi vielä laittaa tänne uuniin. Ja... Itse asiassa ei kaikki perunoja, koska muuten vahingossa meillä ei olekaan enää siemen, niin kasvattaa uusi perunoja. Okei, mut ensi kerralla meidän tarkoitus olisi tuolta, kun nousee aurinko, niin mennä hakemaan sitä laavaa ja tehdä itsellemme se portaali ja mennä katsoa Netheristä, jos näyttää yhtään tutulta. Toivotaan, että näyttäisi edes vähän tutulta. Se on niin paljon pienempi maailma, sitä varten mä halusin nähdä Netheri. Se on nimittäin, onko se 1/6 koko. Eli jos mä menen täällä 600 blokkiin, niin se on sama kuin siellä menisi 100 blokkiin. Ja 100 blokkia on aika vähän sit loppujen lopuksi. Joten toivotaan, että me siellä ilmestytään jonnekin. Me voidaan jättää tähän kylälle, koska sit meillä on niinku mahdollisuus päästä tännekin. Mut joo, hyvä, että toi tuli tänne turvaan. Älkää turhaa, varokaa. Niinku, se on siinä sun selän takana. Voit sä väistää, niin mä menen. Ei, no voi ei. En mä uskalla lopettaa, kun toi on tosiaan mut. Op! Sä pääsit sen sisään! Et päästänyt! Et varmaan huuhu! Sä oot ihan hullu jätkä! Mä löin sua vahingossa! Eikä ne mennyt tonne? Meni. Okei, okay, no menkää ulos sitten. Okei. Okay. Siellä on hämähäkiinkin tuijottamaan. No, yrität sä päästä senkin sisään, häh? Onks sulla joku ongelma, häh? On sillä varmaan. Okei. Okay.
Mutta mä lopetan tähän nytte. Me nähdään ensi kerralla. Se on moikka. Hei, kiitos kun katsoit tätä video. Jos tykkäsit, niin muista painaa sitä tykkää-nappulaa. Ja jos haluat jatkaa mun videoita katseluun, niin ruudulla vasemmalla on video, mikä on suosittu just sulle. Ja oikealta sä löydät seuraavan videon tästä sarjasta, jos sellainen on jo julkaistu. Mut ei mulla muuta tällä kertaa. Se on moikka.